Moro! Välillä täältä toimistoltakin videota. Mä oon järjestellyt kaikki mun retkeilytavarat ja mä ajattelin, että nyt on hyvä hetki näyttää teille, että mitä kaikkea multa löytyy täältä ja minkälaisissa säilytyksissä nämä tavarat on. Ja mulla on paha tapa sotkea nämä hyllyt, niin nyt kun nämä on järjestelty ja kaikki on käyty läpi, niin on hyvä aika vähän katsoa, että mitä täältä löytyy. Katsotaan. Joo, näistä hyllyistä löytyy meikäläisen retkeilyvarusteet aika lailla kaikki, että vaatekaappi on tietysti erikseen ja sitten isommat kamat, niin kuin lumikengät ja sukset ja tämmöiset on erikseen säilössä, mutta kaikki käyttötavarat on aika lailla tässä. Ja mä oon tosiaan just käynyt kaiken läpi ja järjestellyt nämä hyllyt, että mä en ole valitettavasti mikään maailman järjestelmällisin ihminen niin kuin aina tämmöisissä tavaroiden säilytyksissä, mutta kyllä mä tykkään nytkin tosi paljon, että näillä on tietty järjestys. Mä tiedän ihan tarkalleen, mitä mistäkin löytyy ja sillä lailla, että kuitenkin aina on sitten tyytyväinen, kun on saanut ne taas järjestykseen. Mä itse asiassa mietin sitä nyt, että mistä se epäjärjestys aina niin kuin alkaa. Ja yksi ainakin itselläni on semmoinen, että jos mä en löydä jotakin tavaraa tarpeeksi nopeasti, niin sitten mä alan niin kuin kahlaamaan näiden kamojen läpi ja siirtelen kaikkea ja näin. Että nyt mä laitoin aika surutta kierrätykseen tavaraa, jotta mä sain niin kuin lisätilaa näille hyllyille. Ja sitä kautta mä sitten löydän helpommin, mitä mä tarviin. Ja toivottavasti nämä pysyy nyt sitten paremmin järjestyksessä. Mulla on tämmöiset puuhyllyt, tykkään näistä, mutta jollain nämä pitäisi ehkä, mä en tiedä, ei millään petsata millään värillä, mutta jollain semmoisella, mikä vähän tummentaisi näitä, niin voisi olla kyllä hienommat. Nämä on Ikeasta ja näissä on tosi syvät noi hyllytasot, että se oli se kriteeri, minkä takia mä just nämä halusin, että tuonne saa tavallaan niin kuin takarivin ja sitten eturivin tavaroita aina yhdelle hyllytasolle. Joo, aloitetaan täältä alhaalta, eli nämä alahyllyt on pyhitetty repuille ja rinkalle ja nämä hyllytasojen korkeudet on laitettu sillä lailla, että tuonne mahtuu mukavasti sitten reput ja rinkkaa alle. Ja täällä on mun vaellusrinkka, tämä on taas Savotta 1200. Se on vissiin suunnilleen puolet kevyempi kuin 906, vaikka 906 on se klassikko, mutta se painaa 4 kiloa tyhjänä, niin se on aika paljon kyllä nykypäivän mittapuulla. Sehän ei tietenkään mikään ongelma, jos vaan kantajalla riittää ruista ranteessa, mutta joo. Kyllä mä mieluusti semmoiset ns-turhat kilot niin kuin karsin varusteista pois. No sittenhän mä tykkään näistä klassikkorepuista ihan hulluna. Mulla on kaikki nämä Savotan klassikkoreput. Tää on tää isompi satulareppu, missä on nämä nyörit sivulla. Tää on kyllä jäänyt täysin käyttämättä, että toi pienempi satulareppu on mun lempi kantolaite ja tää on jäänyt ihan täysin sen varjoon, mutta eiköhän tollekin ajan kanssa sitten käyttöä löydy ja haluan kumminkin pitää nämä kaikki kokoelmissa, kun tykkään noista niin kuin tyylillisesti. Tää on tää 123 eli pienin näistä klassikkorepuista ja tässä ei ole mitään rankaa eikä jäykkää selkämystä, että täältä mukavasti tuntuu sitten kaikki kulmikkaat varusteet selkää vasten. Sinnehän voi laittaa vaikka makuualustan palasen selkää vasten, mutta sit se ei kyllä hengitä sen jälkeen. Sitten mulla on tää on ollut monella videolla Exped Lightning 60. Tosi hyvä reppu, käytännössä toimii niin kuin vaellusrinkkanakin, että tää on riittävän jämäkkä ja tosi hyvä lantiovyö. Tällä on todella hyvä kantaa niin kuin painoa tiettyyn rajaan saakka, että yli 20 kiloa ei ehkä tämän tyyliseen reppuun kannata laittaa. Tosi hyvä kyllä, mutta tyylillisesti tykkään paljon enemmän noista puuvillarepuista. Tää on tämmönen mun niinku arkireppu. Tää on Direct Action Dragon Egg. Tämmönen niinku vähän taktinen tyyli tässä. Et ei oo mun juttu niinku retkeilyssä, mutta tuollain siviilikäytössä, kun näissä on paljon niinku lokeroita ja taskuja, niin tässä on esimerkiksi aurinkolaseille pehmustettu tasku, niin se on ihan näppärän. Tykkään tuommoista käyttää, mutta retkeilyssä on sitten vähän eri kamat. Tossa on olkalaukkuja ja muuta tuommoista. Ei käytetä nyt siihen aikaa. Tää on sitten tää niinku mun helmi, mun silmäterä, tää Savotan satulareppu, mitä käytän paljon. Tää on lukemattomilla videoilla ollut ja tää, en mä tiedä, tää vaan henkii jotain semmoista niinku, en mä edes oikein tiedä mitä, mutta tämähän on ihan alkuperäistä pohjoismaista retkeilyperinnettä, että näitä on tehty 50-luvulta saakka. Ja tää ei ole niinku retro, vaan tää on ihan niinku aitoa designia. Joo. Mä mietin tossa, että mun kamat on aika semmonen outo niinku kahtia jakautunut juttu tyylillisesti. Et mä tykkään repuissa ja niinku muuten näistä klassikko
malleista aika paljon, mutta sitten mulla on kumminkin nykyaikaiset riippumattokamat ja muuta, että vähän semmoinen niinku kahtia jakautunut juttu, mutta se on se jotenkin, mistä mä tykkään ja ei siinä mitään ongelmaa. Täältä vasemmalta ylhäältä löytyy sitten yöpymiskamoja ja tämä hyllyosio on nyt yksi niin kuin olennaisin uudistus tässä, miten mä ajattelin tämän järjestyksen, että tässä on aina sen kyseisen vuoden ajan yöpymiskamat lähestulkoon lähtövalmiina, eli mä pystyn käytännössä minuutissa pakkaamaan tästä yöpymiskamat mukaan ja mulla on kuivapussi tässä, se vaan auki, sitten tuolta makuupussi, alusviltti riippumattoon, sadeviitta on tässä, kun se on käytännössä aina mukana, se toimii tietysti paitsi sadeviittana, niin myös maavaatteena riipparin alla ja istuinalustana esimerkiksi. Ja täällä on mun riippumatto toitosta mukaan. Tarppi on täällä. Mullahan on siis tarpissa narut aina kiinteästi paikallaan. Mun ei tarvitse niitä miettiä erikseen, se helpottaa ihan mukavasti elämää. Ja sitten kiilat on täällä mukana myöskin automaattisesti. Tosta vielä ripustukset riippumattoon ja ready to go. Tykkään tosi paljon tästä ajatuksesta, että on vähän tämmönen niin kuin nopean lähdön hylly tässä valmiina. Oikealla puolella ylähyllyllä on sitten retkeily- ja luontokirjallisuutta. Nämähän on tavallaan retkeilyvarusteita myös, koska näistä opitaan niitä taitoja, mitä halutaan osata ja saadaan uusia ideoita retkeilyyn ja näin. Voisin muutaman kirjan tästä nostaa erityisesti, eli Kemppisen eräretkeily 60-luvulta. Klassikko, jos mikä, vähän vanhakantaisempaa retkeilykulttuuria. No tää onkin tosi monelle tuttu. Olli Auli on suuri retkeilykirja. Tässä on valtava määrä tietoa ja uusia ideoita ja ajatuksia saa tosta. Sitten Jouni Laaksosen Erämaat, Pohjoisen Lapin vaelluskohteet. Just selailin kun mietin kesän reissuja. No sitten maailmalta Morsko Hanskin Bushcraft Kanadasta. Tämä on klassikkokirja, jos mikä, mutta tämä meidän pohjoismainen retkeilyperinnehän kattaa nämä kaikki bushcraft-temput, et ei niitä niinku tarvitse erikseen mistään maailmalta lähteä opiskelemaan välttämättä. Sitten Harold Carey Finding Your Way Without Map or Compass, ja tämähän on semmoinen mielenkiintoinen aihe, tämä niinku luonnonmerkkien avulla suunnistaminen. Ja toi Harold Carey omisti käytännössä elämänsä sen asian tutkimiselle, ja se haastatteli alkuperäiskansoja ja vaikka mitä, ja se oli itse ammattinavigoija ja suunnistaja ja se oli mukana jollain ensimmäisellä maailman ympäri lennollakin suunnistajana muistaakseni. Sitten on pari yrttiopasta, sitten Turkka-Aaltosen perinteisiä eräruokia, tosi hyviä reseptejä, hyviä ideoita saa tosta. Sitten on tämmöisiä niin kuin lintuopas, sieniopas, kevyt versio tosta Kemppisen 60-luvun kirjasta, tämä vähän niin kuin matkaversio siitä. Sitten erikoisuutena Lauri Tahko-Pihkalan Suomen miehen kuntokurssi jatkosodan ajalta vuodelta 1943. Tahko Pihkalahan suosittelee hidasta polkujuoksua avojaloin siinä, että sen voimalla sitten ihmiset pysyy kunnossa ja liikkeellä. Sitten kirjojen jälkeen tulee työkalut. Mulla on tässä retkikirves. Mulla on 3 sahaa yhteensä. Sitten mä laskin, että 13 puukkoa. En todellakaan käytä 13 puukkoa, mutta nehän on hienoja, kauniita esineitä ja joskus tulee semmoinen hinku, että pitää saada joku tietty puukko haltuun ja sillä lailla. Ja just myin pari poiskin, että en mä niitä nyt ihan valtavasti halua kuitenkaan ruveta keräämään. Tämä pohjoismainen puukkotyylihän se on tietenkin kaikkein hienoin ja mielekkäin ja tykkään tosi paljon esimerkiksi tästä Rosellin eräpuukosta ja tämä on useasti mukana. Se on kuitenkin tosiasia, että tämmöiset nykypäivän vempeleet on sitten paljon vahvempia ja sillä lailla niin kuin monikäyttöisempiä. Että tämä on mun niin kuin ykköspuukko ollut nyt jo jonkun aikaa, tämä Park Riverin Aurora 2. Että tämä on viimeisen päälle työkalu, full tangi, terä tietenkin 14,5 senttiä mittaa, tällä fileoi kalankin ihan mukavasti. Tämä leikkaa tosi hyvin, toi teräprofiili on tosi tommonen leikkaava ja 4 milliä paksu terä, kestää klapien halkomista ja muuta. Ja kahva on mikarta materiaalia, mikä ei ime vettä, että tämä on helppo sitten puhdistaa käytön jälkeen ja sillä lailla. Että viimeisen päälle kyllä hyvä työkalu. Tämä on tätä jenkkien tyyliä, tämä ei ole niin kuin pohjoismainen veitsi, niin vähän erinäköinen, mutta tosi pätevä työkalu kumminkin. Mitäs muuta mä tästä näyttäisin? Mulla on noita Park Rivereitä useampi tossa. Sitten tää on ihan mielenkiintoinen peli kanssa, tämmönen Tops Knives Brakimo. Tosi kova työkalu myöskin. Tää ei leikkaa yhtä hyvin kyllä kuin toi Aurora, että tässä on erilainen toi teräprofiili. Siinä on murtokulma tossa terässä.
Tästä mä tykkäsin tosi paljon alkujaan tästä Helle Temagamista, mutta tässä on puukahva, niin tästä lohkesta toi väisti ja siihen tuli tommonen niinku reikä tonne kahvan sisälle tavallaan ja siitä menee vesi sisälle, niin ei ole tullut käytettyä. Ja lisäksi tää tuppi on tosi huono, tää on liian löysä ja liian matala, että sen pitäisi tulla pidemmälle tänne puukon kahvaa kohti. Ja monessa puukossa on muuten tosi huono tuppi, vaikka olisi ihan viimeisen päälle niin kuin työkalu itsessään, mutta tuppi tosi huonosti suunniteltu. Tämmöisiä sahoista olen käyttänyt eniten nyt tätä Laplanderia. Tämä on se perusjuttu ja nämä silkin sahat on tosi päteviä. Näissä on vähän karkeat hampaat vaan, että toi pomppii helposti. Jos jotakin vähän tarkempaa semmoista niin kuin sahaa, niin tätä ei todellakaan halua sormilleen, että se raapii ja repii todella kipeän ja vuotavan haavan. Morskohanskillahan oli aina tapana kantaa puukkoa kaulassa roikottaen ja mäkin olen lainannut siltä sitä tyyliä. Sehän on varsin kätevä, että se on aina tuossa takin päällä se puukko, helposti saatavilla vaikka yhdellä kädelläkin. Ja sen voi sujauttaa sitten takin alle, jos haluaa sen pois näkyvistä. Mulla on tässä 2 tämmöistä pikkupuukkoa, mitkä mä oon itse modannut niin kuin kaulapuukoiksi. Mä oon ottanut vyölenkit näistä pois ja laittanut noin nauhat näihin. Tää on toi Rosellin karhun kynsi vai karhun hammas. Kumpi tää nyt on. Ihan loistava designi tässä, mutta valitettavasti tässä on niin korkea se karkaisukovuus, että tää on aika niin kuin heikko tää teräs, että tästä katkesi kärki ihan naurettavan helposti ja mä terottelin sen timanttiviilalla sitten jonkunmoiseksi, mutta meni vähän maku tästä niin kuin työkaluna, kun se petti niin helposti. No tämä ei petä niin helposti. Tää on toi Bark Riverin Ultralight Bushcrafteri, tämmönen pikku full-tangi veitsi. Tää on kyllä tosi terävä ja pätevä peli. Mun pitää ottaa tää tonne niinku sormitaipeisiin ja sitten tosta oten, niin mä saan hyvän otteen tästä. Et jos mä laitan tän tonne peukalon tyveen, niin mulla menee 2 kertaa sormet ympäri tosta kahvasta. Et se on näissä pienissä vähän tommonen niinku erilainen oltava toi ote. Kirjojen ja työkalujen alapuolella on sitten kaikki keittelykamat. Täällä on retkikeittimet, kattilat, pannut, aterimet, muki. Naiselle on samanlainen totta kai, jos se on joskus mukana reissussa. Hyllylevyjen suojana on tuommoiset leivinpaperiarkit, ettei toi noki mene suoraan tuohon vaaleeseen lautaan. Tuommoinen vanhan liiton trangiakin löytyy, ei ole kyllä ollut käytössä pitkään aikaan. Pari erilaista nuotiopannua. Näitä kattiloita mulla on paljon, mutta siis niistä osa on ihan puhtaasti huti-ostoksia vuosien varrelta tai muuten vaan tavallaan vähän niin kuin jäänyt jälkeen toiminnallisuuden puolesta. Tämä on mun mielestä se niin kuin paras designi näissä, että on sangallinen kattila ja siinä on vielä tuommoinen hyppyri tuossa sangassa, niin se pysyy hyvin sekä tikunnokassa nuotion päällä että sitten hyvä käyttää myös retkikeittimen kanssa. Että tämmöinen mulla nykyään niin kuin useimmiten on mukana. Tämä on mun mielestä se paras designi näissä. On mulla sitten tietysti myös tuommoista vanhan liiton nokipannua ja muuta. Ja vähän riippuu reissusta sitten, että paljonko repussa on tilaa, että minkälaisen mukaan saa ottaa. Mutta useimmiten se on tällainen nykyään. Täällä on mun retkihalsteri. Sehän on vallan mainio varuste. Sitten on risukeittimet, Pushbox LF, Savotta Happy Stove, noi tommoset pienemmät. Nämä on ihan hyviä niin kesä-syksyaikaan, kun on vähän lämpimämpää, mutta sitten etenkin kylmillä keleillä tämmönen isompi on parempi. Ja täällä on toi Pushbox XL täällä pussissa. Tuommoiseen isompaan saa sitten jo pienen hiilloksen muodostumaan sinne pohjalle ja sitä tulta on sitä kautta paljon helpompi ylläpitää. Nythän nämä risukeittimet on joutunut viranomaisten hampaisiin jostain syystä, että ne on kieltänyt metsäpalovaroituksen aikaan käytön. Aikaisemmin se oli sallittua. No se on tavallaan ihan perusteltua, mutta siinäkin tullaan tähän niin kuin ikiaikaiseen juttuun, että jos ihminen vaan on huolimaton ja välinpitämätön, niin ei se sitten välitä kyllä niistä säännöistäkään. Et lopulta se olisi niin kuin paras vaan jotenkin opettaa ihmisille sitä huolellisuutta ja se olisi mun mielestä se ykkösjuttu, eikä niinkään, että heti kielletään kaikki. Risukeittimet on siis parasta, mitä retkeilylle on tapahtunut viimeisen 10 vuoden aikana. Nämä on kumminkin 100 kertaa turvallisempia kuin suoraan turpeen päälle tehty nuotio ihan missä tahansa olosuhteissa ja sillä että mä en tiedä miksi nyt halutaan pelkästään niin kuin huonoihin ominaisuuksiin näissä keskittyä. Että ainahan se on tietenkin se vahingon mahdollisuus olemassa, mutta jos nyt vähänkin katsoo mitä tekee, niin nämä on kyllä oikein turvallisia. Sieltähän on väläytelty myös semmoista, että tarvitsisi maanomistajan luvan risukeittimen käyttöön. Se on todella huono juttu se. Juu, sitten mulla on täällä Spree-poltin myös tämmönen pikkutrangia. Tää on se Trangia Triangle. Jos noista risukeittimistä nyt tulee niin kuin NS-laittomia, etten voi videolla niitä käyttää, niin toi on varmaan sit se mun ykkösjuttu.
Täällä on kaasukeitin kamat, mulla on semmonen perus Pocket Rocketti. Ne kamppeet on tossa, mutta en hirveästi tykkää kaasusta, että tämähän kaivetaan siis Koreassa maaperästä ja sitten tuolta valtamerten yli roudataan se kaasu tänne suomalaiseen metsään poltettavaksi, että mun mielestä se on ihan järjetöntä verrattuna siihen, että ottaa tällaisen ja sitten polttoaineet on jo valmiiksi siellä metsässä, mutta joo, tää on vähän semmoinen aihe nyt, että pikkusen lämpenee tässä, mutta ei mennä siihen nyt sen tarkemmin. Keittelykamojen alapuolelta löytyy sitten mun vaatimattomat kalastusvälineet, että mullehan tää on niinku sivujuonne retkeilyharrastuksessa tää kalastus ja mulla on vaan niinku tommonen halpa kevyt virveli, sitten on pilkkivapa, onkivapa. Tosi yksinkertaisena haluan pitää tän, eikä ole mitään aikomustakaan tehdä mitään välineurheilua tästä. Vieheitä on kourallinen ja mukana kulkee yleensä pari tommosessa pikkuputkilossa ja haluan pitää sen sillä tosi simppelinä. Tossa on jotakin tarviketta virveliin ja muuta ja sitten on mulla pieni verkko, jos haluaa semmoista harjoitella joskus, niin mulla on pieni verkko tuolla. Tässä on muuten mun tekemä kuksa. Mä tein tän muutama vuosi sitten, mä coversin tän käsityökaluilla koivun pahkasta ja tässä oli valtava työ, mutta valitettavasti toi pohja vuotaa, että vaikka mä jätin paksun pohjan, niin siinä puun rakenteessa on just joku semmonen rakonen, että se vuotaa. Sen voisi jollain liimalla tai jollain totta kai tukkiin, mutta en mä halunnut sitä niin kuin sit keinotekoisesti ruveta tukkimaan, että mä jätin sen vaan tommoseksi niin kuin muistoksi ja koristeeksi sitten tohon. Mä en suoraan sanoen siis oo mikään suuri kuksafani, että mun mielestä siinä aina enemmän tai vähemmän maistuu se puu sitten kun kahvia juo tosta. Tässä on aina jotain tämmöstä kahvia, teetä, tämmönen purkki mihin saa hyvin voita mukaan. Näitä aina jää vaelluksilta näitä blowbandeja, niin mä keräsin ne kaikki nyt yhteen paikkaan. Tää on tämmönen vähän niinku maustepussi mulla mukana aina välillä, että hyvä olla esimerkiksi suolaa mukana, että jos saa kalan, niin saa sen sitten paistettua heti. Täällä on kaikki kartat, niitä on kertynyt ihan mukavasti vuosien varrella, niin saa siitä aina kartan mukaan. Tulitikkuja on siunaantunut jostain syystä, vaikka kuinka paljon mä keräsin ne kaikki yhteen paikkaan. Tää on mun itse ompelema tämmönen sytytyspussi. Tein joskus aikanaan, että täällä mulla on jotain tervaspaloja tai tuohta mukana, etenkin talvella, ei tällä kesäaikaa mitään sytykkeitä erikseen tarvitse mukana, mutta jos on tosi märkää tai kylmää, niin on hyvä olla vähän kuivaa sytykettä mukana. Täällä hyllyjen päällä on sitten ne makuupussit ja untuvat, mitkä ei ole siinä kyseisenä vuoden aikana käytössä. Eli tuolla kulmassa on mun järeä talvimakuupussi, sitten on paksu talvialusviltti riippumattoon. 3 vuoden ajan makuupussi, se riittää sinne -10 saakka. Sitten on 3 vuoden ajan alusviltti riippumattoon ja täällä alempana tuossa lähtövalmiushyllyssä mulla oli sitten kesäajan kamat. Eli mulla on niinku 3 kamppeet 4 vuoden ajalle. Joo, tässä oli meikäläisen retkeilykamat pääpiirteittäin. Jos haluat tai tarvit jotain ihmeessä jotain vaikutteita näistä, niin mäkin olen saanut paljon vaikutteita eri ihmisiltä ja eri asioista ja sillä lailla, että mikään pakkohan sun ei ole hankkia just tämmöisiä kamoja. Mäkin kannoin monta vuotta semmoista painavaa isoa kuitupussia, mikä oli edullinen ja minkä pystyi helposti hankkimaan ja sillä lailla, että mä oon sitten vuosien mittaan vaan niin kuin päivittänyt näitä kamoja kevyemmäksi ja paremmaksi, että ne varusteethan on vaan niin kuin väline luontoon menemiseksi, että se irti pääseminen, se seikkailu on se niin kuin ykkösjuttu ja nämä on vaan niin kuin välineitä sitten. Ja totta kai sitten harrastuksen edetessä on mukavampi panostaa niihin välineisiin enemmän, mutta että alkuunsa ei todellakaan tarvitse mitään kalliita ihmeellisiä kamppeita. Tämä oli tämmöinen pieni vilkaisu mun retkeilyvarusteisiin ja nyt ei muuta tällä kertaa. Seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!